Kohtaa tuossa hampaanpesun aikana, kun mun piti sanoa vielä yksi asia, niin mä eilen tuosta kännykällä, kun mä nyt oon kuunnellut jonkun verran Ruotsin, sitä Euroviisukappaletta, Ruotsin sitä joku, mikä bastu, joku bastu, että mennä sauna tai joku bastu biisi. Ruotsiksi laulet, tai Ruotsin se kappale, se Euroviisukappale, se bastu, joka on kuulemma tullut hitti, josta on kuulemma hitti tullut. Niin mä rupes mietityttään siinä vähän, kun mä katsoin yksi ulkomaalainen, joku, mä en muista, onko se englantilainen vai joku sitä kanssa, kuunteli sitä biisiä. Ja se mainitti siinä, kun se kuunteli sitä, se mainitti siinä, että kuulostaa, kun se kuunteli niitä tiettyjä sanoja, niin se mainitti siinä, että kuulostaa se tietyssä kohdassa, kun ne laulaa, että tietyssä sanakohdassa olisi puhuttu suomea, että se olisi tullut suomeksi, se tietyt sanat siinä biisissä. Niin se mua herätti kiinnostusta. Hetkinen. Miksi miksi jos ruotsiksi lauletaan, niin miksi siinä pitäisi olla suomea sitten? Sitten mua rupesi kiinnostaa. Ja sitten yhtäkkiä mä löysin, että ei ne olekaan ne ei olekaan täysin Ruotsin edustajia. Ne ei ole ruotsalaisia, jotka laulaa ruotsiksi sitä kappaletta, vaan Ruotsi on lainannut Suomesta laulajat laulamaan. Ruotsi on lainannut Suomesta artistit laulamaan ruotsiksi tietyn kappaleen ja edustamaan Ruotsia Euroviisussa, kun Ruotsilta ei omaa tällaista artistia löydy omassa takaa. Kun ei omassa takaa löydy artistia, niin pitää pyytää jostain muualta artistit laulamaan heille ruotsiksi. Näin se menee. Kun ei vaan omasta takaa löydy artisti, joka voisi laulaa ihan täysin, joka on täysin ruotsalainen artisti, niin ei löydy, niin pitää sitä lainata Suomesta artistit laulamaan niin kuin ruotsia, kun osaa kielen täysin laulaa. Näin se menee. Kun ei löytynyt ja näin se menee. Mä itsekin yllätyin, kun sitä joku muu kuunteli sitä kappaletta ja antoi oman mielipiteensä kappaleen. Antoi oman mielipiteen Ruotsin Euroviisu edustuskappaleesta Bastu, mikä on kuulemma hitti tällä hetkellä. Niin sekin yllätty, että oliko siinä sanoissa mitään suomea. Eli sanoissa oli Finland, niin mua heräsi kiinnostus, että onko ne täysin ruotsalaisia vai ei. Ja sitten kävi ilmi, että ne ei olekaan Ruotsista, vaan ne onkin Suomesta pyydetty laulamaan Ruotsille. Ruotsi on pyytänyt suomalaisia laulamaan Ruotsille Euroviisukappaletta, kun ei Ruotsista löytynyt tekijöitä tekemään sitä, vaan pitää pyytää Suomea apuun. Suomi auttaa Ruotsia, näin se menee. Mites Suomi saa siitä, jos Suomi auttaa Ruotsia Euroviisuissa, niin mitä Suomi siitä saa? Saako se vaan lämmintä kättä ja hei ja that's it, se oli siinä? Vai saako Suomi siitä jonkun maininnan siitä, että hyvä Suomi, autoitte Ruotsia voittamaan Euroviisut, jos Ruotsi nyt voittaa tuolla Bastu, kun se on kuulemma hitti näköjään. Ja siitä tuli niin kova hitti, mitä mä eilen katsoin, että joku uutinenkin siitä oli, että se on mennyt Spotifyn lista ykköseksi. Että se on mennyt Spotifyn lista ykköseksi. Vähän niin kuin Ruotsissa tai Suomessakin se on ollut aika kovassa huudossa nyt toi ruotsalainen kappale. Mut joo, tämmöstä. En tiedä miksi, jos on Euroviisut, niin siinä edustetaan sitä omaa maata ne edustaa. Mut miksi sinne sitten pyydetään muusta maasta ne lauluntekijät? Eikö omasta takaa riitä lauluntekijöitä, joka voisi laulaa? Vaan sanotaan, että me ei voida osallistua näihin kisoihin, jos meillä ei ole laulajia. Että pakko lainata laulat jostain muualta,
kun ei omassa takaa riitä laulajaa, niin ei voi osallistua. Sitten sanotaan, että me ei osallistuta kisoihin, jos ei ole laulajaa, niin sitten ei osallistu kisoihin. Näin se menee. Se on yksinkertaista sanoa, että pahoittelumme, me emme ole nyt mukana laulukilpailussa. Sen takia, kun meillä ei ole omassa takaa laulajaa, niin me ei ole mukana kisoissa. Niin se olisi rehellinen kilpailu se, että siitä tietyt artistit maat putoo pois sen takia, jos ei omassa takaa löydy tekijää siihen kisoihin, niin ei sitten mennä lainaamaan muualta niitä tekijöitä, niin kuin tässä tapauksessa Ruotsi meni lainaamaan. Kun mä yllätyin itsekin, kun mä ensiksi luulin, että ne on ihan täysin ruotsalaisia, että nyt Ruotsi on löytänyt hyvän artistin laulamaan niin kuin heidän kappaletta, mutta ei ollutkaan, vaan se olikin lainattu, jotka laulaa kappaleen. Näin se menee. Kyllä lainaamalla saa ihan mistä tahansa voit lainata artistin laulamaan, jos osaa kielen, niin laulamaan kappaletta. Ihan mistä tahansa, mutta jos omassa takaa pitäisi löytää, niin se on vähän hankalampaa kuin lainata jostain muualta, kun mistä tahansa voit lainata sen, joka sen homman voisi tehdä. Näin se menee. Tämmöinen yllätys. Yllätyin jonkun verran, että ei ollutkaan täysin, se ei ollutkaan, se biisi on kyllä ruotsiksi, Ruotsin tekemä kappale. Ruotsi on tehnyt hyvän kappaleen, mutta kun Ruotsilla ei siihen ollut laulun tekijää, niin se lainattiin Suomesta. Näin se menee. Hyvä Suomi. Suomelta kyllä löytyy tekijöitä, jos ei omassa takaa löydy. Miksi sitten Ruotsille löytyy lauluntekijät näihin karkeloihin, jos ei Suomesta löydy sitten miksi ei Suomesta löydy sitten Suomen omalle niin kuin laulukappaleelle, millä yritetään pärjätä näissä karkeloissa, niin löydy tekijää. Miksi Ruotsille löytyy hyvät tekijät, mutta miksi ei Suomen omalle kappaleelle löydy kunnon tekijää? Kysynpähän vaan. Siinä on vähän miettimistä. Ruotsin kappaleelle löytyy kyllä hyvät laulun tekijät, mutta sitten kun Suomi tekee oman kappaleen, niin sille ei taida millään löytyä sitä hyvää laulun tekijää, joka laulaisi Suomen edustuskappaleen näissä Euroviisukarkeloissa 2025. Ei löydy millään sitä artistia, mutta sitten jos joku muu maa pyytää, niin kuin tässä tapauksessa Ruotsi pyytää apua, että tarvittaisiin lauluntekijä, niin Suomelta kyllä löytyy lauluntekijät heti, mutta sitten kun on omasta maasta kyse, niin ei millään löydy sitä lauluntekijää, joka voisi vähän pärjätä näissä karkeloissa. Ei millään löydy. Niin kuin Lordin jälkeen. Ei ole löytynyt Lordin jälkeen semmoista lauluntekijää, joka voisi näissä karkeloissa vähän näyttää, täältä tullaan korkealta ja kovaa. Näin se menee. Tämmönen tapaus. Tää vaan jäi mulla mieleen, että ei mulla sen kummempaa näistä näin. Semmoinen jäi mulla mieleen vaan tässä, että on se kyllä jännä, että Suomesta ei Lordin jälkeen lauluntekijä on löytynyt, joka laulaisi korkealta ja kovaa ja näyttäisi, että täältä tullaan. Näin se menee. Näihin kuviin ja tunnelmiin. Jos näkee